harvinaisen hyvää iltaa. Tänään on keskiviikko 14. päivä syyskuuta ja voisiko kesäpäivä tämän kauneempi olla. Ollaan toispuolella joukkeen nimittäin Suomen Turkkusessa. Ja tuossa etualalla on kuuluisa laiva. Se on tosi vaihtanut nimeä, mutta se on nykyään Bore. Tää on entinen Kristiina Regina. Ja tervetuloa aloittaa tätä 3 päivän laivareissua. Itse toimin tällä kertaa matkan johtajana ja matkan vastuullisena järjestäjänä. Ja matkakumppaninahan minulla on tunnetusti jo. Kerro, kuka olet? Oikein hyvää päivää. Virallinen valvoja Joni Sironen. Kyllä. Joni voi nyt kertoa sitten, mitä seuraava 3 päivän aikana tapahtuu. Ole hyvä, Joni. Aika virallista. Ensin yövytään tässä Borella. Huomenna mennään Viking Line -terminaaliin. Tästä on, pitäisi olla ihan kävelymatkan päässä. Sitten menemme Ahvenanmaalle, josta vaihdamme alusta. Menemme käymään Ruotsin puolella, tulemme takaisin ja sitten vaihdamme taas alusta ja takaisin Helsinkiin. Erittäin minuutti aikataululla, niin kuin raitiovaunukuljettajan pitääkin kulkea. Kyllä. Eli tässä on nyt tämän 3-päiväisen reissun ensimmäinen laiva. Ja meistä ei varmaan kumpikaan ole tässä Poressa tai entisessä Kristiina Reginassa. Mä en ole ainakaan koskaan käynyt. Olen tietysti nähnyt tämän laivan monta kertaa. Miten Joni, oot sä käynyt koskaan tässä? En ole. Ei tällä rannassa joskus nähnyt. Joo. Ja minkälainen tämä SS Bore, eli entinen Kristiina Regina on, niin siitä lähdetään nyt sitten ottamaan selvää. Jaha. Tätä voi sanoa niin kuin laivan, oikean laivan oikeaksi hytiksi. Mikä se olisi tämän nostalgisempi hytti, kun tulet tänne entiseen Kristiina Reginaan. Ja katsotaan tämä kaikkien pyhinyt tästä ihan ensi alkuun. No, kaikki mukavuudet löytyy. Hyvä. Hyvä. Niin, mä oon elämäni aikana tehnyt kaiken näköistä duunia ja on laiva siivoojanakin ollut ja nyt sitten. Toi oli hyvä kuulla, eli sä voit petaa myös mun sängyn. Laiva siivoojana olen ollut ja nyt sitten laitetaan sänky kuntoon. Ammattimiehen elkeen. Kyllä. Se, että tästä tilat nyt on vähän minimaaliset, mutta ei se mitään haittaa. Tosin mä en ole koskaan petaajana ollut, mutta se on pakon edessä tullut sekin taito joskus opeteltua. Siivousurani tein lähestulkoon pääsääntöisesti edesmenneellä Penjärillä. Siellä nyt oli vähän isommat puitteet kuin täällä. Mutta periaate nyt on kuitenkin sama. Tässä on vähän alkukankeutta, mutta hyvinhän tästä nyt alkuun päästään. Sitten nyt me tehdään niin sanottu mansetti. Eli laitetaan tää pussilakana ja sitten yhdistetään tää täkki sinne ja siitä tehdään sitten mansetti ja sehän käy näin. Elikkä täältä kädet reiistä sisään. Näin. Kenelle sä tämän videon tekemässä? Sitten otetaan tää pussilakana tähän syliin, näin. Okei, okay. Ahaa. Sitten me vaan pudotetaan tää tästä tällä lailla näin. Nyt sitten kun on kulmat tässä, otetaan tästä ulkopuolelta kiinni. Me saadaan tää koko peitto tänne sisään. Näin, tällä lailla. Sitten tästä taitetaan semmonen puolisen metriä tähän eteen.
tällä lailla. Näin. Ja näin valmistui poikamiehen peti. Se on siinä. Ala Jukka Lyly. Kyllä, se on siinä. Mun mielestä tuossa meni aika kauan, että se voisi, jos odotetaan uudestaan aikaa. Tässähän sekkari juoksee koko ajan tässä videossa. Niin katsotaan kauan tässä toisessa sängyssä menee. Joo, mä käyn pusottaa. Noniin. Eikö mä saa tulla kuvaa? He. Meidän syksyinen, voiko sanoa syksyinen, laivojen kuvausreissu on nyt ensimmäisessä etapissa, eli me olemme museolaiva Boorella Turussa. Osaatko sä tuosta äkkiseltään kertoa tästä jotain? Kyllä mä osaan tästä kertoa. Tämähän moni suomalainen muistaa sellaisena sen nimisenä kuin Kristiina Regina. Eli täällä Kristiina Cruisesin laivastossa tämä laiva, ja täällä on monet risteilyt tullut tehty, ei minä, mutta moni suomalainen. Ja tämähän on risteily ihan punaiselta mereltä tuonne Grönlantiin ja Jäämerelle saakka. No mites siitä historiasta ennen Kristiina Reginana oloa? No, tämä alus on valmistunut vuonna 1960 Ruotsissa, Oskarhamnissa muistaakseni. Ja tämä oli siitä semmoinen noin 15 vuotta, niin tämä on jo väliä Turku-Tukholma. Ja tämän emoitti oli Silja Laine. Tämä on yksi viimeisimmistä Skandinaaviassa valmistetusta laivosta, jossa on höyrykone. Onko totta, että me näemme junan saapuvan Turun satamaan? Tämähän pitää ikuistaa. Kyllä se nyt on... Pahoittele hetken viivettä. Nyt se tulee! Ei kun väärä kaupunki. Sinne yksi juna jo meni, mutta meillä sauna odottaa, niin jatketaan tästä pikaisesti vielä. Täällä on ristelyhistoria, mutta myös toiminut asuntolaivana. Kyllä tämä on toiminut tuossa 70-80-lukujen taitteessa. Sanotaan vuodesta 79 tuonne 82-83. Tämä oli ensin Skotlannissa, oli asuntolaivana, ja sen jälkeen tämä siirtyi sitten tuonne Algeriaan kanadalaisten öljynporaajien käyttöön. Aika hurjaa. Tuossa katselin, että tätähän on kunnostettu sen jälkeen monesti, mutta aika karultahan tuommoinen tavallinen hytti näyttää. Niin mitä luulet, että minkälainen siivo on ollut kanadalaisten öljynporaajien jäljiltä? No, aina parempi tietysti, että se on kanadalainen öljynporaaja ollut, mutta kyllä mä väitän, että on ollut paljon hurjemmassa kunnossa. Tietysti laiva on vanha ja ikä tekee tietysti tehtävänsä, mutta kyllä mä väitän, että on ollut hurjemmassa kunnossa. No mites toi paluu Turkuun? Paluu Turkuun se tapahtui 84-85 vuosina. Ja tämän laivan siihen aikaan varustamo Aura Linehan yritti saada tämän matkustajan liikenteeseen höyrylaivalla, mutta se ei sitten syystä tai toisesta, niin se ei enää siinä vaiheessa onnistu. 85 vuonna niin huhuttiin, että tämä laiva siirtyisi, niin kun tästä tulisi ihan loistoristeilijä, ja tämä oli tarkoitus laittaa ihan suurempakin remonttiin, mutta sitten joltain varustamolta loppui rahat, ja tämä jäi sitten tänne Turkuun. No mitä sitten tapahtui? Sitten 87 tuli sellainen kotkalainen varustamo kuin Kristiina Cruises, joka osti tämän Booren, ja tästä tuli sitten suomalaisten tuntema Kristiina Regina. Ja vuodesta 87 vuoteen 2010, eli 23 vuotta, niin tämä toimi sitten Kristiina Cruisesin alaisuudessa ja Kristiina Regina nimisenä. Ja tämä on tehnyt risteilyitä ympäri maailmaa. Ja sitten tämä historiointi, vai miten tästä sanotaan, hostellilaivaksi Turku. Joo, eli tämä tuli 2010 vuonna, tämä tuli sitten hostellilaivaksi tähän Aurajokeen
Turun sataman välittömään läheisyyteen. Ja nimi muutettiin ja sitten tietysti tämä laivan maalauskin muutettiin ja tämä on nyt sitten SSS Bore. Eli täällä on tämä alkuperäinen nimi. Erinomaista. No nyt meillä sauna odottaa siellä ja päästään katsomaan miten ennen vanhaa hyvää aikaa Punaisella merellä on saunottu. No niin. Saunaan. No niin. Skål. Sulla on sauna avain. Yes sir. Kyllä tää on miehen kuva. Ehkä 70-luvulta lahkeineen, mutta kuitenkin. Oho! Se ei ollutkaan sauna. Se on konehuone. Oi että. Sauna oli kovin lämmin. Ja nyt tässä otetaan vielä vähän palautusjuomia. Tässä laivallahan on näyttelytila, mutta se ei ollutkaan avoinna. Ei se ole avoinna. Ilmeisesti tämä on niin nostalginen laiva ja tässä on tämä oma historiansa, niin näyttelytila on tosiaan suljettu. Se on tuossa kuudennella kannella tai kuudennessa kerroksessa. Siellä on jotain ilkivaltaa tapahtunut. En tiedä tarkemmin minkälaista ilkivaltaa, mutta ilkivaltaa kuitenkin, niin se on sen takia suljettu. Normaalistihan se olisi, tai siis ilmeisesti kiertelee muuallekin tähän laivaan kuin tähän ulkokannelle ja katsomaan tämän laivan eri vaiheita. Se on tosiaan, se on sääli, että sinne ei nyt pääse, mutta ehkä ensi kerralla sitten. Että sellainen pläjäys. Toivottavasti nautitte SS Bore-videostamme. Seuraavassa jaksossa jatkamme Viking Linein Amorelalla kohti Ahvenanmaata ja kuvaamme Maarianhaminassa muutamaa alusta. Tervetuloa mukaan!